Katoradion kesäreportteri. Raportteja ympäri Suomen. Tällä viikolla kesäreporterina toimii Taikakuu-yhtyeen laulaa Janne Raappana. Terve! Morjes, morjes. Missäs päin tällä hetkellä liikut? Tällä hetkellä ollaan keikkabussissa menossa kohti Turun satamaa ja laivaa Baltic Princess. Siellä olisi tänään vetoja. Huomenna vähän jatketaan ja yksi tämmöinen pikareissu tässä laivalla. No niin, mahtavaa. No, mitäs muuten, että millaista seutua se on, missä pää tällä hetkellä liikut, että kun tässä kesäreporteriosuudessa aina kyseinen henkilö kertoo vähän, että millaista seutua se on, niin nyt sun on varmaan vähän vaikea kertoa, että oot tällä hetkellä just liikkeellä, mutta tiedätkö ihan tarkalleen, että missä pää tällä hetkellä liikutte? Ihan tarkka paikka. Nyt juuri kun kysyt tämän kysymyksen, niin Auran ABC on tuossa oikealla puolella ja tämmöistä perinteistä suomalaista peltoa vasemmalla, että Aura on nyt tämä paikka, missä ollaan, ja Aura on meille sillä tavalla tuttu paikka, että se on Auran nuorten talo on meille tuttu keikkapaikka, missä käydään aina pari kertaa vuodessa. No mites muuten, että missä päin oot tänä kesänä liikkunut, että oot sä liikkunut, varmaan että liikkunut aika pitkälti jo ympäri Suomea, teillä on ilmeisesti ollut Taikakuu kanssa tässä aika hyvin keikkoja. Joo, siis meillä on ollut oikeasti niin kuin, no se keikka, meillä on pysynyt aika monta vuotta jo sillain samana, ja kiitettävänä, ja tai kesähän nyt on tietenkin juhannuksessa tuonne heinäkuun loppuun, kun meillä loma alkaa sitä kaikkein hektisintä aikaa. Tämä kesä on ollut toisaalta niin kuin semmoinen poikkeuksellinen kesä, niin kuin mulla Henkko. Mä oon ajanut aika paljon keikkamatkoja moottoripyörällä, ja siinä on ollut se mahtava homma, että kun ajetaan moottoripyörällä, niin tulee ajettua aivan erilaisia teitä kuin autolla. Autohasta mennään vaan sitä tietä, mitä nopeiten pääsee. Pyörällä taas, mulla on semmoinen custom-pyörä, niin sillä ajetaan sitten pieniä teitä. Ja mä oon löytänyt niin kuin tämmöiset pienet kahvilat, pienet ruokapaikat, pienet maalaiskylät, aivan niin kuin uusissaan. Suomi on käsittämättömän hieno paikka. Autolla tosin nämä ABC-huoltoasemat on tullut aika hyvin tutuksi, mutta nyt tälläin näin pyörällä, niin kyllä mä kierrän kaikki tämmöiset kuntatiet ja isot keskukset kaukaa ja ajelen vaan kuule pikkuteitä, se on... Niin. Se on oman suolaa. Niin, no kun te kuitenkin Taikakuun kanssa käytte aika paljon just ABC:llä ja muillakin huoltoasemilla, niin mikä on oikein se paras huoltoasema Safka? Että onko joku tämmöinen yksi ehdoton favoritti, että mitä pitää ehdottomasti saada, jos sinne huoltoasemalle pitää mennä syömään? No ei oikeastaan, meillä aikanaan oli. Meillä oli tuossa Oulun Tulli Neste-niminen huoltoasema. Siinä oli, me pysäisimme aina aikaisemmin siihen syömään paniinia, koska siitä jotenkin löytyi Suomen parhaimmat paniinit. No niin. Mutta nykyään se on sitten aika pitkälti sitten tätä niin kuin, esimerkiksi ABC:llä nyt sitä, siellä on hyvät seisovat pöydät, sitähän se sitten on, että mitä nopeiten saadaan, niin sitä tahtoo olla. Niin, no sä oot tosiaan Taikakuu-yhtyeen laulaja ja teidän 8. studioalbumi Tunne ilmestyi tuossa 7. päivä kesäkuuta ja meni saman tien Suomen virallisen albumilistaan sijalle 5, niin millainen fiilis se on, kun toi levy on otettu noin hyvin vastaan, että varmaan hyvät fiilikset siitä? No se on ihan käsittämättömän hyvä fiilis, että eihän tällä, niin kuin, tällä meidän kennessä tällä iskemän puolella, niin se niin kuin, totta kai on poikkeuksia, on artisteja, kenen levyt myy niin kuin älyttömän paljon, mutta sitten on myös paljon artisteja, että se levy myy sen muutaman tonnin ja that's it. Ja silloin kun meidän ensimmäisellä viikolla sijoitus oli 5, toisella viikolla sijoitus oli 7, ja on kuitenkin iskelmälevystä kysymys, niin ei sitä voi olla muuta kuin niinku tyytyväinen. No sä kerroit tuossa aiemmin, että te olette nyt keikkaillut aika paljon alkukesän aikana, mutta mites nyt loppukesät Taikakuun kanssa, että onko vielä paljon keikkaa keikkakalenterissa, että pitää ympäri Suomea kierrellä edelleen? Joo, no tälläkin hetkellä me nyt tuossa itse asiassa, meillä on nyt tässä semmoinen 12 keikan putki menossa, sitten on pari päivää huilia, sitten on taas tuommoinen viikon verran, pari päivää huilia viikon verran, että tuonne heinäkuun loppupuoliskolle asti me mennään tässä niin kuin muutamalla vapaa-päivällä. Ja meillä on ollut jo useamman vuoden semmoinen niin kuin vajaan 3 viikon kesäloma tuossa heinäelokuun taitteessa. Kerrankin on vapaalla silloin, kun muutkin ovat. Niin, onko sulla jotain tiettyjä asioita, mitä pitää ehdottomasti joka kesä päästä tekemään, että esimerkiksi suimaa tai mökkeilemään, että onko sulla jotain tämmöisiä rutiineja? On siis rutiini, minkä mä tänäkin kesänä aion toteuttaa, niin on se, että menen tuonne mun
vanhemmilla on tuolla Tepastossa, joka sijaitsee Leviltä 24 kilsaa pohjoiseen, niin siellä mun äitin kotikylässä meillä on mökki siinä Onnesairaalassa, ja se on paikka, mihin on aina joka kesä päästävä. Niin siellä on varmaan aika rauhallinen tunnelma kuitenkin, että pääsee vähän sitä hälinää karkuun. Nimenomaan se on juuri sitä, ja tosiaan tuossa heinäelokuun taitteessa toi hillakausi alkaa siellä, niin jospa sitä vaikka vähän hillamettässä pääsisi käymään. Se on semmoista vastapainoa tälle taas tälle ruuhka-Suomi-asialle ja tälle, tietenkin tälle työputkellekin, että sinne vaan muuta kuin saunaa lämmittelemään ja paljua lämmittelemään ja makkaraa paistamaan, niin sielu ja ruumis kyllä leppää siinä hommassa. No tässä kesäreporteriosuudessa aina perinteenä, että edellinen reporteri jättää seuraavalle jonkun kysymyksen ihan minkä tahansa maa ja taivaan väliltä. Ja viime viikolla raportoijina toimii Karavaanarit ja Riamulma Kanarialla TV-ohjelmista tutut Päivi Saarella ja talonmies Jussi, jotka on nyt jättäneet sulle kysymyksen. Niin ootko muuten itse katsellut näitä sarjoja? Olen siis ainoastaan vaan niin kuin mainoksissa. Tiedän, että semmoinen ohjelma on olemassa, mutta television katsominen ei ole mun niin kuin semmoisia ihan niin kuin, mä en ihan joka ohjelmaa katso. Täytyy kyllä sanoa, että Karavaanarit-ohjelma ei ole mulle tuttu ohjelma. No niin, mutta kuitenkin tästä ohjelmasta tutut henkilöt on jättänyt nyt sulle kysymykseen ja sä oot varmaan valmiina nyt kuulemaan sen. No, annappa tulla. Katoradion liikkuva kysymys. Reporterilta reporterille. No jos nyt tässä, kun puhutaan nyt matkailusta ja matkustamisesta ja tämmöisestä, niin kysytään nyt sitten vaikka, että mitä haluaisit tehdä seuraavalla lomallasi kaikkien mieluiten. Tämä on Katoradio. Ja mikä on Janne Raappanan vastaus? No se on vastaus, mitä tässä sivuttiinkin jo. Matkustan pohjoiseen Suomeen ja olen siellä rauhassa. Niin, siinä tuli aika hyvin tuo kerrottu, että vaan semmoista, eikö se ole vähän niin kuin, että vaan rauhoitut siellä niin, että ei mitään sen suurempia hommia, mitä pidät. Ei mitään niin. Sen suurempia, ei lähetä levin sykkeeseen sieltä. Niin, että ihan vaan rauhoittumista. Aivan rauhoittumista ja olemista. Ja nyt sun pitäisi jättää sitten seuraavalle raportoijalle ihan mikä tahansa kysymys maa ja taivaan väliltä, ja nyt ei vielä tiedetä, että kuka tämä raportoija on, mutta onko sulla nyt joku kysymys, minkä haluat jättää? Joo, kyllä minä kysyn semmoisen kysymyksen, että oletko koskaan käynyt lavatansseissa, kesäisissä lavatansseissa? Ja jos et ole käynyt, niin minkä ihmeen takia? No mutta siirrytään nyt ihan toiseen aiheeseen, nimittäin sun nimessä on Janne Raappana ja sulla on myös musiikkirintamalla Kaima reggae-artisti Raappana, niin miten usein teidät muuten sekoitetaan keskenään? No niin. Itse asiassa tässä oli ihan hauskaa tässä, me oltiin tuossa Jyväskylässä, oltiin puolitoista viikkoa sitten keikalla, ja me satuttiin, se oli semmoinen niin kuin Jyväshovi, eli siellä alakerrassa on tämmöistä niin kuin poppi-rokkihommaa, ja sitten taas iskelmäpuolta siellä yläkerrassa, ja yläkerrassa oli Janne Raappana, ja alakerrassa oli Rege Raappana. Okei, aika jännä sattuma, no niin. Joo, ja ainoa kerta, kun mä olen niin kuin kuullut, että meidät niin kuin sekoitat, niin Yksi asiakas oli soittanut tänne kyseisen hotellin respaan, että mitä ihmettä taikakuu tekee teidän alakerrassa keikalla? Miksi Raappana on siellä? Se on ainoa kerta, kun mä kuulin, että meitä on sekoitettu. Mutta tämän Rege Raappanan oikea nimihän ei ole Raappana, vaan se on hänen taiteilijan nimensä. Niin hän on myöskin Janne oikealta nimeltään, että se on aikamoinen sattuma. Ja tämä reggae-artisti Raappana kävi muuten meillä täällä keväällä haastattelussa ja kertoi, että joskus keikoilla on käynyt oikeasti hänellä niin, että on tullut ihmisiä, jotka on sekoittaneet juurikin niin kuin hänet Janne Raappanaa. Ja sitten on tullut tilanteita, että ollaan oltu ihan ihmeessä, että miksi Janne Raappana ei ole täällä. Mutta sulle ei ole käynyt niin, että kukaan keikalla on kysynyt, että minkä takia tämä reggae-artisti Raappana ei ole siellä. Että et ole törmännyt tämmöisiä. Ei ole tullut kyllä, ei ole ikinä sattunut moista, että ehkä se kuitenkin niinku, ihmettelen, että miten näin on käynyt, koska ehkä se kuitenkin se kuulijakunta on sen verran eri porukkaa kuitenkin tässä kohtaa, mutta joskus voi käydä noinkin. Raappana, olen pahoillani. Kyllä, ja tosiaan myös Wikipediassahan luki ihan tälleen, että siellä oli, kun mä kattelin sun artikkelia Janne Raappanasta, niin siellä oli ihan, että siellä luki jotenkin, että tämä artikkeli käsittelee laulaa Janne Raappanaa, häntä ei pidä sekoittaa reggae-artistin Janne Raappana pöyhöseen, että siitä on tullut ihan tämmöinen nyt, että sitä joka paikassa, tai no ainakin Wikipediassa siitä on huomautettu, mutta sua ei varmaan kuitenkaan ole ruvennut ärsyttämään se, että löytyy myös toinen Raappana-niminen artisti, että eikö se ole vaan ihan hauska sattuma?
Tässä, joo, se ei todellakaan ärsytä mua, se on vaan, se on todellakin hauska sattuma. Kyllä mä tässä on niinku kaavaillut, että pitäisiköhän meidän joskus tehdä jotakin kimpassa. Niin ehkä joku duetto vaikka keskenään. joku voisi olla ihan kova niin. Sana. Täytyy alkaa niinku kehittelemään tämmöistä hommaa. En tiedä sitten, kuinka tämä toinen raappana tähän suhtautuu, niin. Mutta sehän se vielä kysymällä. Niinpä. No nyt tähän loppuun kuullaan Taikakuu uusimmalta Tunne-albumilta toi levyn nimikkokappale Tunne. Niin kerro vähän, että miten tämä kappale on syntynyt ennen kuin se kuullaan. Joo, eli se on munkin eteen sekä teksti että sävel ja tuotanto kaiken munkin puoleen. Se oli oikeastaan noista ensimmäinen biisi. Satsi, mitä kuunneltiin, tulevia noita mahdollisia biisejä, niin toi tarttui sieltä ensimmäisenä. Ja se oli meille oikeastaan heti päivän selvää, että se on ensimmäinen sinkkubiisi. Meidän täytyy pikkusen sitä, meillä Venäläisten studiossa vähän niin kuin mopo käsistä, meidän täytyy pikkusen tiputtaa sieltä vähän pudottaa niin kuin biisin mittaa. Mutta me saatiin kyllä typistettyä. Tämä tunne aika hyvin kuosiin tuohonkin, mitä se nyt on. Ja se on oikeastaan niin kuin hauska siinä mielessä, että kun sitä muuteltiin matkan varrella, niin se on biisi, minkä mä olen erikseen kolme kertaa tuolla studiossa nyt laulamassa. Sen verran sitä on muokattu. Että siihen mitään on kyllä tehty töitä. Toivottavasti se kuuluu. No niin, se kuullaan nyt seuraavaksi tuo kappale. Ja kiitoksia Janne Raappana sulle tästä raportista. Oikein hyvää kesän jatkoa. Kiitoksia kaikille kuuntelijoille. Hyvät kesät ja kiitos myös sulle. Katoradion kesäreportteri. Raportteja ympäri Suomen.